Marko Vileen Akko Suomesta, terve. Tällä kertaa käymme läpi koneen regeneroinnin. Ja regeneroinnille on oikeastaan kaksi tarvetta. Ensimmäinen se on se, että kone sitä pyytää. Ja toinen on se, että vaihdatte koneeseen moottoriöljyt. Ja moottoriöljyn vaihdoyhteydessä kone tulee aina ensin regeneroida. Mittaristalla on tästä ilmoitus ja taustalla kuuluu varmaan tuo summeriääni. Se pimputtaa ja kone on alennetulla teholla ja käytännössä ajo on estetty ennen kuin regenerointi on suoritettu. Ja meidän tapauksessa se on passiivinen, eli paikallaan tehdään se regenerointi. Ja ennen regeneroinnin aloittamista kannattaa myös tutustua huolella valmistajan antamiin ohjeisiin. Ja nämä ohjeita löytyy huoltokirjasta. Tässä on Smart Touch ja näytöllähän on kaksi vikakoodia, jotka kertovat myöskin regeneroinnin tarpeesta. Regenerointi on hyvinkin yksinkertainen tapahtuma traktorin käyttäjän kannalta. Ainoastaan yhtä nappia painetaan, jolloin kone hoitaa kaiken muun. Se lämmittää jäähytinnesteen ja moottorin oikeaan lämpötilaan ja pakolinjaston oikeaan lämpötilaan ja suorittaa regeneroinnin. Ja kaikista tästä on mittaristolla sitten tulee ilmoituksia, missä vaiheessa tämä prosessi on menossa. Ja kun se on sitten loppunut, kone palaa tyhjäkäynnille regeneroinnin päätyttyä. Aloitetaan regenerointi painamalla diagnostikaliittimielon oleva katkaisija, jolloin regenerointi käynnistyy. Ja tosiaan kannattaa seurata mittariston ilmoituksia. Siellä on kaikki tarvittava tieto tästä polttotapahtumasta, mitä traktori kertoo. Ja regenerointiaikaa on kyselty, että kauanko se regenerointi oikein nyt sitä aikaa sitten vie. Siihen ei ole eksaktia vastausta. Aika on noin 30 minuutista 60 minuuttiin. Ja sehän riippuu olosuhteista, onko kesä tai talvi. Ulkoilman lämpötilaa vaikuttaa tähän aikaan. Ja näin on regenerointi sitten päättynyt ja näytöltä on hävinnyt vikakoodit. Ja mittaristolla on ilmoitus regeneroinnin päättymisestä myös. Ja siitä näytöstä voidaan poistua painamalla set-näppäintä. Tämän jälkeen traktorilla voidaan lähteä normaalisti työskentelemään.